Moikka kaikille taas pitkästä aikaa. Nyt on vihdoinkin modoa. Anteeksi. On tullut tää AVR saataville ja täällä on prelikat itse asiassa käynnissä. Eli ainut AVR-turnausmuoto, mikä täällä nyt on tällä hetkellä, on 4 rundin sealedi, mutta eikä se mitään haittaa. Mennään sealediin. Tästä näin vaan. Ja mulla on tullut vähän taukoa näistä videoiden nauhoittamisessa, kun mä onnistuin kivasti sairastumaan vähän flunssaan, niin ei oikein ollut ääni siinä kunnossa, että olisi voinut hirveästi mitään nauhoitella videoita, niin jäi nyt ne modon kupedraftit sitten nauhoittamatta. Mutta eiköhän niitä jossain vaiheessa tuu taas takaisin, niin koitetaan sitten saada kurkkiin joku semmonenkin. No niin, nyt eventti alkoi ja tässä on sitten meikäläisen puuli. Katsotaan nyt sitten raret ensin. Pari minuuttista, mutta kummakin on tämä, että ei ole pelattava ollenkaan limiterissä. Tämä on ihan ok, jos mä en punaisille, mutta ei tämä nyt niin hyvä kortti tämä ei ole, että väkisin kannattaisi punaisessa ton takia pelata. No, mitäs muuta meillä täällä on sitten? No niin, mä voisin katsoa myös tietenkin noin raret, eikä pelkästään mytikkää. Eli täällä on pari valkoista. Tämä on ihan hyvä tämä näin. Vähän kallis, mutta ei se haittaa sealedissä. Ja sitten tää oli Hilgiantti Vigilancella, joka on sitten, no joo, ihan hyvä ability. Ja sitten pari ländiä. Jos nyt sattuu pelaamaan näitä väriyhdistelmiä, niin kyllähän näitä ländiäkin sitten tulee pelaamaan. Mutta ei tässä niinku rarien puolesta pientä tämmöstä ehkä viettiä olisi valkoiselle, mutta ehkä enemmänkin sitten värit ratkeaa siitä, että kuinka täällä oikeasti on sitten muita hyviä kortteja. Valkoisella ainakin näyttäisi olevan eniten kortteja täällä näin. Täällä on sitten hyviä kortteja. Sitä nyt tuosta näitä, mitä varmaan tulee pelattua joka tapauksessa. Tuo on myös tosi hyvä tämä Gold Knight Redeemer. No hyvä, näyttää ihan hyvältä. Sopivan näköistä kurvea ja ihan hyviä kortteja. Joo, okei, on kyllä vaikeaa uskoa, että pelaisi jotain, tai että ei pelaisi valkoista, koska täällä on aika monta tämmöistä pelattavaa kreatuuria. Mä en oikein tiedä tästä Thraben valiantista, että kuinka hyvä tää on, mutta yleensä haluaa kuitenkin niitä kaksi droppeja pakkaan. Että tietenkin toinen vaihtoehto on pelata sitä näitä Angelic Walleja. Joka tapauksessa mä tuun pelaa tätä Inquisitoria ja tätä Pilgrimia, ne on hyviä joka tapauksessa, mutta tää on ehkä enemmänkin vaan semmoisessa aggressiivisessa pakassa. Mutta pitää nyt mielessä, että mulla on täällä tosiaankin nämä pari Angelic Wallia täällä. Mitäs muuta, Cloud Shift menee pakkaan melko varmasti. Ja tää menee ehkä, jos on vähän, tai tää on niinku semmonen ihan ok playable, mutta ei mikään paras ikinä, että se menee pakkaan, jos on mennäkseen. Eli jos ei tarpeeksi ole muita hyviä kortteja, niin tämä ei mun mielestä kovin häpyne ole. Eli valkoista todennäköisesti tulee pelattua, mutta mikä sitten olisi siihen kaveriksi? Tätä siniseltä niin kuin, täällä löytyy Mist Raven, Tandem Lookout, Fettergeist. Ne on niitä niin kuin, hyviä kortteja, tosi hyviä kortteja, niin kuin, että käytännössä first pickattavia draftissa kaikki noin. Ja sitten täällä on ihan hyvä settiä. Vanishmentti, OK Miracle-kortti ja sitten no Scrapskin. Drake sopii ihan hyvin tämmöiseen pakkaan. Ja täällä on pari tämmöistä apprentisiä, mitä mun tuskin täytyy pelata, kun on näitä ihan vieläkin kaksi droppia täällä. Ja Wingcrafter on täällä muutama tyyppi, jolla se antaa flying, niin ihan menisi kyllä pakkaa sitten kyllä. Jos pelasin sinistä, no se nyt, voihan mä tietenkin katsoa vähän, miltä se näyttäisi. Nopeasti vaan tähän pistetään noin. Noi kortit, sitä ei kreature tähän vaan. Koska yleensä mua se kreature-kurve kiinnostaa enemmän. Tässä voisi pelata Hamengul Skaappia, koska mä oon täällä Mist Raven ja Cold Knight Redeemer. Ja mitäs muuta. No ei hirveesti muuta kombukaa, että Midwest Protectorikin on ok sen kanssa. No varmaan voisi laittaa pakkaa ja tässä on oikein 5 droppia ollenkaan. Joo.
Sitten täällä on näitä trikkejä sitten sopivasti. Katsotaan mitä faksia on. Tätä saattaa ehkä pelata, jos on huumaa näitä. No joo, okei, en tiedä. En mä oikein tykkää tästä. Tää +1/+1 on niin pieni, että en ehkä kovin mielellään sitä pelaa. Tää sen sijaan antaa +3/+0, varsinkin lentureilla. Niin, tai nyt tällä, joka saa first strike, niin on tosi hyvä. Ja tätä mä varmaankin tuun pelaamaan. Mitä todennäköisemmin joka tapauksessa, kun mä oon näin paljon näitä lentureita tässä valkoisella. Tää on huono kortti, tää Vanguard's Shield. Ja on tietenkin käytetty pelattua, kun ei. Ei se ihan niin hyvä ole se syklaus. Joo, no pitänyt mielessä, että UV on ainakin ihan varten otettava vaihtoehto. Mä en jaksa kyllä tästä pakkaa tuon rakentajan täydellisesti, kun katsotaan, että täällä joku selkeästi parempi väriyhdistelmä, niin ei tarvitse käyttää aikaa sitten tuon pakan rakentamiseen. Eli siis mitä täällä oli ne highlightit, oli tosiaan nämä Mistraven, Tandem Lookout ja Pettergeist. Ja sitten mustalta. No hyvä poisto. No toi on OK 5 droppi, kun ei muutakaan tässä olisi. Toi on hyvä. Sitten on toi jonnekin. Butcher Goal ja pelaa kyllä, koska mulla on täällä Bone Splinters ja Corpse Traderskin ihan OK niiden kanssa. Täällä on mustallakin niinku ihan tavallaan OK kortteja. Oli tää ei kovin hyvä. Ihan hyvä kurva tulee tätä mustaltakin. Toki on hyvä tässä, kun mä oon tässä 5-2 droppia ainakin. Corpse Traders, joo. Ja menis toi Bone Splintersi pakka ja Cloud Shift ja tän tämmöstä näin. Elikkä katsotaan nyt sitten mustalta ne highlightit on taas. Pari hyvää poistoa. Bone Splinters nyt sitten on ihan ok, kun pari näitä Butcher Goaleja plus sitten käynyt jossain vaiheessa sitten heittää, jos vastustella oikein paha kreature, niin sitten voi uhdata joku ukomis siihen. Menettää korttia tuo, mutta se on usein sitten se arvosta kuitenkin. Tämä on ihan hyvä kortti joka tapauksessa. Ei niin mikään first pick draftis kuitenkaan. Ehkä Deathwind, Bones, Splinters ja ehkä sitten tämä on ihan ok tämä Executioner, jonkinnäköinen poisto. Mutta en mä usko, että mä tätä kuitenkaan tuon sinisen yli tuu pelaamaan. Toi sinivalkoinen vaikuttaa paremmalta kuin mustavalkoinen. Ja sitten täällä on Gang of Devils. Tästä on kuitenkin Gang of Devils, Malignus. Raging Poltergeist, ei hyvä. Mikilanti Justice ja Hush. Kuinka monta humania täällä olisi? Tää on vaan. Joo, en kyllä pelaisi. Jaha, täällä ei näköjään kreatureja tästä oikein olekaan. Noin niinku semmosia pelattavia. Onks täällä oikeesti 3 pelattavaa kreatureja? Joo, elikkä punaista nyt ei pelata. Todellakaan, mulla olisi tässä aika monta humania. Onko tässä sitten 6? 7 humania olisi tälle Vigilante Justiceille, mutta kun emme punaisen tule pelaamaan, niin unohdetaan se. Sitten loppupelattavat kesken hyviäkkiä. Toki taas oli ihan kiva kanssa saada pakkaa, mutta ei nyt voi mitään, kun ei punaisella ole tarpeeksi vehkeitä. Täällä on sitten Burstklaavi. Lisää kulmana miehiä, ei ehkä tarvitse näin montaa näitä. Ja Trusted Force Mage, joka on ihan tosi hyvä kortti, varmaankin vihreän paras kommoni niin voi hyvinkin olla. Glumbido, Borderland Ranger, Petler, Timberland Guy. Elikkä tää on ihan ok. Tätä tulisi varmaankin pelattua, ehkä mulla on. En tiedä tulisiko vai ei, mutta tässä nyt on vähän se juttu, että tässä ei mitään niinku tosi hyvää on. Täällä ei oikeastaan ole, no, niinku perus OK kurventäyttäjä ja Trusted Force Mage ja Bodyland Ranger on ne parhaat kortit täältä, mutta sitten ei ole mitään sen verosta, mitä täällä sinisellä esimerkiksi oli sitten justiin Mistraven ja tää Lookout, jotka on todella hyviä kortteja. Jotenka
en mä oikein näe, miksi mä vihreätäkään tässä pelaisin sitten, vaan se on varmaan toi UV. Ja en usko, että mä niinku jättäisin valkoisen pelaamatta. Täällä on kuitenkin nämä finisheri lenturit. Ja sitten täällä on Gold Knight Commander, joka on hyvä kortti, ja sitten muutenkin niin hyvä kurve ja lentureita ja kaiken maailman systeemeitä, että tosi vaikeaa on niinku, mä en edes kyllä aio katsoa mitään muuta väriyhdistelmää kuin näitä valkoisen yhdistelmiä, koska ei niinku tunnu sillä, että täällä milläkään värillä olisi niinku niitä hyviä kortteja niin paljon, että kannattaisi semmoista harkita ollenkaan. Jotenka pistetään nyt UV-dekki tähän kuntoon. Tämä Fetterikaisti nyt on näin monen kreaturen pakasti niin vähän huonompi, mutta ei se niin, se voisi jättää viimeiseksi kortiksi, mitä kädestään pelaat. Ei sitä ole pakko pelata sillä niin kuin kurvahtaa Wingcrafter, Valiant ja Fetterikaisti, niin ei ole pakko tehdä vaan. Se voi pelata sitten, kun ei enää mainoille hirveästi ole käyttöä. On kuitenkin 3-4 lenturi, niin se on ihan poikasat statsit sillä. Ja tässä muutama haluaa pelata sitten. Joo, pesetään Cloud Shifti pakkaan. Ainakin Managementti voi laittaa pakkaan. Crippling Chill, tästä mä tykkään aika paljonkin, mutta tää on jotenkin vähän tää paljon kolmonaan kortteja, mutta ei se haittaa. Avengulluskaapin mä varmaan laitan nyt tähän kuitenkin, koska se löytyy pari tommoista synergiaa ja on vähän aika blokkeri kuitenkin. Jos se löytää maa ja siinä tulee enemmänkin. Siinä olisi 20 korttia. Spectral Prison, mä tykkään tästä paljon enemmän kuin Ice Cageista just senkin takia tietenkin. Pääosassa juuri sen takia, että ei voi vaan niinku millään equipabilityllä tai vastaavalla targetoida sitä ukkoa ja sitten se häviää se aura. Mutta sitten lisäksi vielä, että kun, no okei, tässä on tietenkin huonona puolena se, että se pitää olla täpissä valmiiksi, että sen on pitänyt niinku hyökätä tai käyttää jotain täppiabilityä sinne äijänä. Että tää niinku varsinaisesti sen poistaa. Mutta silloin kun se on hyökännyt, niin sitten tosiaankin se pysyy sitten pysyy täpissä se äijä, vaikka tää lähtisikin tää vehje pois. Että ainoastaan sitten, jos vastustaja sun endissä jotenkin targetoi sitä omaa äijäänsä, niin sittenhän se pääsee untäppää sillä. Mutta jos miettii vaikka jotain tämmöisiä boosti-efektejä, vaikka joint assaultia, niin se vastustaja ei pääse niinku siitä hyville, että se voisi samalla rikkoa tämän ja sitten hyökätä vielä sillä äijällä. Se ei onnistu, että kun se ei pysty sillä vuorolla, kun se sitä targetoidaan, niin se ei vielä tee se ukko mitään. Et se on ihan ok kortti, niinku ei mikään pysyvä ratkaisu, mutta semmoinen ratkaisu, joka ostaa jonkun verran lisää aikaa. Niin mä ehkä pelaan sitä, koska mulla ei tässä kuitenkaan näitä poistoja oikeasti ole, kun oikeastaan ei ole siis. Oliko täällä nyt ainoat poistot oli käytännössä punaisella oli tää, ei kun mustalla oli, no tää punaisellakin toi Thunderbolt, mutta mustalla oli tää Deathwind ja Bone Splinters. Mä niinku poistoin ja mä en lähettäisi kyllä mitään Splash-hämää. Serap Sanctuary nyt sitten varmaan jää nyt sideille, koska vähän rikkoo liikaa manapesseja, eikä mä oon niin paljon sille oo ehkä enkeleitä, että se on sen arvoista. Mutta. Mä tässä mietin, että haluanko mä pistää tämmöstä Angelic Wallia tähän dekkiin kuitenkin. On tässä 4 tämmöstä 1 tai 2 droppia, jotka pystyy hyökkäilemään niin heti sitten pelin alussa. Mutta haluanko mä enemmän kuitenkin, onko 0-4 on sitten hyvä. Kyllähän se tietenkin blokkaa alkupelissä ihan mitä vaan melkein. Mutta olisiko tämmönen alkemista tässä Aprentissa kuitenkin parempi 2 droppi. Sillä voisi vähän hyökätäkin ja sitten pystyy kaivaan näihin parempiin kortteihin sitä sopivasti vähän syvemmälle pakkaan. Plus se on ihan hauska tämän kanssa, koska nehän on humaneita, niin saa sitten vähän lisää kortteja nostettua sitten, kun tuon saa käästettyä. Niin voisin ehkä ainakin yhtä tuommoista Apprenticea pelata mieluummin kuin Angelic Wallia. Ja sitten ehkä tuoda vaikka sideilta sisään näitä Angelic Walleja.
saatiin sitten yksi tämmöinen hyökkäävä 2-drappi lisää tälle Wingcrafterille, että voi sitten lähteä heti tälläkin hyökkäille alkupelissä tehdä yhtä damagea vuorossa. Ja nyt sitten kysymys viimeisestä slotista on ihan mielenkiintoinen, koska täällä on aika paljon vaihtoehtoja. Täällä on pelattavia vielä paljon, eli tästä niinku heipa tätäkin voisi pelata, mutta sitä mä nyt en tule laittaa. Mä en usko myöskään laittavani toista tämmöstä apprenticea. Guest Snatch on ihan ok. Mutta mä en tiedä, haluanko mä jättää kuitenkaan countermannoja välttämättä hirveästi auki. Tässä ei kuitenkaan ole. Tässä ei instantteja ole juurikaan. Crippling Chill ja Managementti sitten vaan. Ehkä mä en sitäkään pistä, mutta mä voisin laittaa tämän Blade Bracersin. Tai voisin laittaa ton... Minä se meni. Voisin laittaa Jealous Strikein. Se on varmaankin jompikumpi niistä. Et haluanko mä tommosen trikin, mikä on ihan hyvä. Vai sitten tämmösen, joka vähän sitten isontaa näitä. Tää on kuitenkin niin monta humania täällä, että siinä voisi olla jonkinnäköistä järkeä. Se Vigilance on yllättävän relevantti tässä kyllä, että sen kun antaa sitä vaikka just jollekin Emancipation Angelille, niin tulee sitten ihan hyvä Serra Angel. No Equip on 2 kuitenkin. Sitten kun mä oon täällä human, nämä kaikki on, mä oon tässä 5 humania tässä näin yhdellä ja kahdella panalla ja sitten vielä Tandem Lookouttiin. Joo, näille pikkulenturillekin tuo +1/+1 on ihan hyvä. Se saattaa olla aika useinkin se ero, että pystyykö ollenkaan hyökkäämään. Vai ei sitten. Tämä on tämmöinen kertakäyttötrikki, tosin ihan hyvä sellainen. Pelastaa Burnilta äijän ja pystyy lyömään vähän enemmän damagea päähän. Tai sitten se on ihan hyvä combat-trikki, pääsee ero on vähän isommistakin möhköistä. Mä tarvitsen tehdä niin, että mä testaan nyt tätä, vaikka mä en hirveä tämän kortin fani ole. Eikö hetkinen, mä unohdin, että monta mä tällä. Joo, unohdetaan kaikki. Mähän sanoin tässä alussa, että mä tuun pelaamaan tätä varmaan joka tapauksessa. Joo, tää on parempi kuin tämä Bracersi kyllä, ja parempi varmaankin kuin tämä Jealous Strike. Ja joo. Kyllä tämä on varmaan tässä näin. Mä oon 2 kuimanan korttia ja 1 7-manan korttia, mutta sitten mä oon vaan 1 5-manan korttia ja sekin on välillä sitten halvempi ja näin poispäin. Tämä on vähän tuonne raskaampi kurve, mutta mulla on täällä kuitenkin Alchemist's Apprentice ja Crippling Chill, josta saa kortit sitten heti kun haluaa. Ja Tandem Lookoutillakin voi päästä konnektaamaan tai varmaankin sillä kreaturilla, jolle hyökkää sillä vuorolla, kun pelataan Lookoutin tiskiin. Mikä mä tässä verran on ehkä laputusta, että nämä kalliit kortit täällä ei haittaa. Tämä on ihan hyvä main deck konfiguraatio varmaankin, ja sitten voi saideta sitten sen mukaan, mitä on vastustajalla. Että jos sieltä tulee joku kauhea akro alku, RV, Beach, niin sitten muotoilla pari Angelic Wallia, voi heittää Havenguskaappia pois, ja tämän tämmöistä näin. Ne voi sitten saideta erilaiseksi pakkaa, mutta ehkä mä pidän nyt main deckin tämän näköisenä. Ja katsotaan sitten, Mudo ehdottaa 10 place ja 7 islandia. Mä ehkä kuitenkin mieluummin pelaan 9-8, koska ei mä oo kuin tässä. Tässä on 2 valkoista tuplakästeriä, että tää nyt ei oikein voi laskea, kun aika harvoin nyt sitten kutosvuorolla tuplakästerit niin haittaa. Mutta sitten tässä on yksi sininen tuplakästeri. Mulla on kuitenkin myöskin tämmöisiä Wingcraftereita ja tämmöinen apprentice, että ne haluaa aikaisin tiskiin. Plus tämä Vanishmenttiinkin haluaa sitten jättää Islandin pystyyn alkupelissä heti. Niin tämä 9-8 tuntuu vähän paremmalta ehkä. Jotenka pistetään sitten submittia ja nähdään ykkösrundilla.